No niin, hyvää iltapäivää kaikille ja tervetuloa. Hyvät kuulijat, olen Pia Sillanpää, kätilökansanedustaja ja eduskunnan diabetesverkoston puheenjohtaja. On ilo ja kunnia avata tämä diabetesseminaari. Haluan lämpimästi kiittää jo näin etukäteen kaikkia osallistujia, asiantuntijoita ja kuulijoita niin täällä paikan päällä kuin etänä verkossa. Olette tulleet tänne jakamaan tietoa, kokemusta ja ennen kaikkea tahtoa parantaa diabetesta sairastavien ihmisten arkea. Erityinen kiitos kuuluu Diabetesliitolle, joka tekee tärkeää ja merkittävää työtä diabeteksen sairastuneiden tukena, mutta myös tuottaakseen arvokasta tietoa meille päättäjille. Ilman tätä pitkäjänteistä ja asiantuntevaa työtä moni tärkeä päätös jäisi tekemättä tai sen vaikutukset ymmärtämättä. Tämän päivän seminaarin teemana on päättäjän välttämätön diabetestieto. Meidän päättäjien täytyy nähdä kaikki numerot ja tilastot ihmisten kautta. Jokaisen diagnoosin takana on elämä, työ ja perhe, johon diabetes vaikuttaa. Kun päätämme resursseista, hoidosta ja ennaltaehkäisevistä toimista, päätämme samalla ihmisten hyvinvointiin vaikuttavista asioista. Se tulisi aina muistaa, kun teemme poliittisia päätöksiä. Tänään meillä on mahdollisuus oppia, kysyä ja kuunnella. Onkin tärkeää, että olemme kaikki avoimin ja ennen kaikkea uteliain mielin täällä kuulolla. Uskon, että tämän seminaarin jälkeen jokainen meistä on oivaltanut jotain uutta ja osaa tehdä myös entistä viisaampia päätöksiä. Lämpimät kiitokset vielä kerran järjestäjille ja kaikille osallistujille. Toivotan teille ja meille antoisaa seminaaripäivää ja hyvää diabetesviikkoa. Kiitos. Lämmin kiitos avaussanoista eduskunnan diabetesverkoston puheenjohtaja Pia Sillanpää ja tervetuloa minunkin puolesta tänne eduskunnan kansalaisinfoon ja myöskin livenä sinne etäyhteyksien päähän seuraamaan tätä diabetesverkoston ja Diabetesliiton yhteistä seminaaria otsikolla Kuka kääntää diabetesennusteen? Miksi aihe on tärkeä? Diabeteksen on sanottu olevan 2000-lukua eli aikaamme määrittävä sairaus. Suomessa diabetesta sairastavien määrän on arvioitu kaksinkertaistuvan vuoteen 2050 mennessä. Tämän tilaisuuden aluksi kuulemme asiantuntijoiden puheenvuorot koskien diabetesennustetta kansainvälisesti Pohjoismaissa ja Suomessa. He avaavat osaltaan myös kehityskulun taustoja ja pohtivat keinoja ennusteen kääntämiseksi. Global Burden of Disease, eli suomeksi sairauden maailmanlaajuinen taakka, ryhmä tuottaa kattavaa vertailukelpoista tietoa eri maiden ja väestöryhmien terveydestä. Hankkeen tuloksia on julkaistu muun muassa maailman arvostetumpiin kuuluvassa lääketieteellisessä julkaisussa The Lancetissa. Ensimmäisen puheenvuoron käyttää tohtori vanhempitutkija Lian Ong. Sen jälkeen kuulemme Tommi Vasankarin ja sitten pääsemme katsomaan meidän diabetestilannetta täällä Suomessa, eli diabetesbarometri, joka on julkaistu tänään, ja myöskin kustannusvaikuttavuuden huomiointia käypähoitosuosituksissa. Siihen liittyen on julkaistu myöskin uutta tietoa tänään. Ensimmäisen ja toisen puheenvuoron jälkeen on mahdollisuus yleisöllä kysyä ja otetaan keskusteluun ja kysymyksiin aikaa myöskin tämän tilaisuuden loppuun. Ensimmäisen puheenvuoron käyttää siis Lian Ong Yhdysvalloista Washingtonin yliopiston Institute for Health Metrics and Evaluation laitokselta eli terveyden mittaamisen ja arvioinnin instituutista. Hän on ollut mukana useissa Global Burden of Disease-hankkeen tutkimuksissa, joista instituutti tunnetaan kansainvälisesti. Tohtori Ong käyttää puheenvuoron englanniksi ja häneltä voi myöskin kysyä englanniksi tämän tilaisuuden jälkeen. Katsotaan, saadaan Lian täältä. Hi, it's great pleasure to introduce one of today's speakers, Dr. Lian Ong from Washington University. So nice to see you. Hello, Lian.
Morning. Hi. We are happy to have you here. How are you? You are in Seattle now. Yes, I am. Thank you so much for inviting me. So, title of your speech is Diabetes, a defining disease of the 21st century. So, please. Great, thank you so much. Okay, so I wanted to provide a little bit of background context for diabetes for anyone in the audience who may be a little unfamiliar with this particular disease. So diabetes is a chronic disease characterized by high blood sugar. We know that obesity, air pollution, diet, physical inactivity, and temperature have all been shown to increase the risk of developing diabetes. So as these conditions or these issues rise in populations, we also expect to see increases in diabetes. We know that when we have diabetes that is prolonged and untreated, it can also lead to severe outcomes such as neuropathy, diabetic foot or foot ulcers, vision loss, known as diabetic retinopathy, or amputation. And while it's theoretically possible to cure a disease, very, very few people actually manage to accomplish this. As a result, once someone is diagnosed with diabetes, oftentimes it becomes a lifelong condition. We also know that due to both the number of people with diabetes and the severity of diabetes that it can lead, that we estimate that on average in the world, diabetes costs U.S. healthcare systems nearly $1 trillion every year. As a result, diabetes is one of 350 conditions estimated by the global burden of disease. The GBD is a systematic scientific effort to quantify the comparative magnitude of health loss due to diseases, injuries, and risk factors by age, sex, and location. And we know it to be the most comprehensive worldwide observational epidemiological study to date. And the premise of the GBD is to utilize all available data and robust statistical methods when there is no data to predict estimates for each condition over year, age, sex, and location. In Seattle, where I live, at IHME, which is where the GBD is focused out of, we have nearly 500 staff, but we don't just do this in isolation. We also collaborate with over 16,000 collaborators from around the world. These collaborators come from a variety of locations across governments, universities, foundations, and other institutions. We know that there are 73 collaborators from Nordic countries with a diabetes expertise who participate in the GBD, and 11 of them are from Finland. So our results, as a result of all of our efforts, tell us that diabetes is the 6th leading cause of health loss in Finland. What I'm showing here is the top 25 conditions of health loss in Finland, starting ranked from number 1 in Finland of ischemic heart disease, down to 25th from other musculoskeletal, and diabetes is number 6. What I'm also doing is I'm comparing Finland to the 5 other Nordic countries, in addition to Western Europe and then global, which we call Earth here. And what we see here is that diabetes is a bigger problem in Finland than nearly every other Nordic country except for Sweden, where it's ranked equally. So it's 6th in both Sweden and in Finland. It is also more problematic than Western Europe as a whole, where diabetes is ranked 9th. And then it's about similar to where it's ranked globally, which is number 5. So here you can just see this comparison across the different conditions. When we look at how much diabetes is in Finland compared to the other countries in Western Europe, we can also see that diabetes per capita is highest in Finland. It's about 10. So here I'm showing a map in Western Europe. The more red the country is, you can see Finland is bright red, the higher the rate is. Western Europe is Ireland, which you can see in the dark blue, and that's about 4.4 per 100 persons, 100,000 persons. In Finland, what this equals to is about 570,000 people with diabetes.
But we also know that over 20% of Finnish adults above 65 years have. So what I'm showing here is a graph where on the x-axis is age, and then on the y-axis is the prevalence per 100,000. And so here you can see the age pattern for diabetes. Now, most of the diabetes is dictated by diabetes type 2 in this large lighter red color. And so type 1 diabetes is a much smaller fraction you can see at the very bottom. I think what's also very concerning is that above the age of 50 years of adults have diabetes. So starting about 50 years of age, more than 10% of all Finnish residents or Finnish citizens have diabetes, which is really quite high in the world. This is also problematic because we continue to see diabetes trends rise. So what this graph is showing is on the x-axis is from 1990 to 2024, and on the y-axis is the prevalence. This accounts for the age structure. So between 1990 and 2024, the age structure in every single country has changed, and so this makes it possible for us to compare the 1990 estimates compared to the 2024 estimates. What I'm showing here is the pattern for Finland, all Nordic countries, Western Europe, and then global. Global's in blue, and what you can see here is that Finland is the dark red at the very top. So it is continuing to rise. It's rising at slightly lower than what the global pattern that is rising, but it's higher than every other country in Nordic, all other Nordic countries, and then in Western Europe as a whole. So what we've seen is that since 1990, there's been a 37% increase in diabetes in Finland. And then when we project out to 2050, we anticipate that there will be over 780,000 people in Finland to have diabetes. So as I mentioned earlier, diabetes is characterized by high blood sugar. But we also know that high blood sugar increases the risk of developing other diseases, most notably cardiovascular diseases. What I'm showing here is what we call a tree map. So the entire box, the totality of the box, is a total health burden in Finland. Each square of the box in this box is a different disease that the GBD estimates, and the size of the box corresponds to how much of the total disease burden in Finland that disease contributes to. So what we see here is that, diabetes, you can see very prominently, and then there are probably conditions that you know about, but you don't really see the label, and that's because it probably contributes a very small fraction of the total health burden. Now you'll notice that in some boxes, there's a darker shade of blue. What this means is it tells us how much of those conditions high blood sugar contributes to. So in diabetes, the entire box is very dark blue, and that's because diabetes is by definition high blood sugar. But you can see in something like stroke, like the size of the box is quite large, and then the darker slice of the stroke box is the contribution of stroke that is from high blood sugar. If we add up the contribution of high blood sugar to all of these different diseases, it increases the impact of diabetes to health burden to 8% of the total health loss in Finland. And if we recalculate what that means in terms of which diseases are important, it makes diabetes the third largest contributor to health loss in Finland from number 9. So I want to talk a little bit about opportunities for Finland. We recently did an analysis where we looked at how much of each country's population are actually diagnosed for diabetes. Of those who are diagnosed, how many were treated? And of those who are treated, how many have managed blood glucose, which by definition, based on our international experts, is defined as a blood glucose level greater than 7, or less than, I'm sorry, that's a typo, less than 7.2 millimoles per liter. Now, in an ideal world, you would want to be at 100% of all of these bars. I'm comparing Finland, which is in the lighter blue, to what we see on average in the world. So Finland is doing better than the world on diagnosis. Nearly 90% of all diabetes are diagnosed. This is compared to about 50% in the world.
over 95% of those who are diagnosed are treated, and that is also better than what we see on average in the world. Although in the world, if you've been diagnosed with diabetes, about 90% have been treated. But where we see a huge difference is whether or not those who are treated actually have managed blood glucose. And actually, Finland is doing not as well as the average in the world, and it's less than 40%. And so here you can see that there's a huge gap in those who are treated and whether or not they can get their blood glucose under control. So I just wanted to kind of conclude by saying that we can see that diabetes is a significant health problem in Finland. We know that it's increasing in the population, and we know it's driven by type 2 diabetes. And because diabetes is complicated and it both has upstream risk factors, but it is itself a risk factor for other diseases, and where there are gaps in how well those who have diabetes are managing to control their diabetes, we believe that addressing risk factors and supporting patients to achieve blood glucose control are two different pathways to prevention when it's possible and management when not, to support the entire population. Okay, thank you so much. And I'm happy to take any questions that you may have. And I've also included my email address if there are for future questions as well. Thank you, Layan, for your interesting presentation. And next, some questions. Is some questions here? Please, if you come here in front so Layan can hear. Elina Pimiä, please. Hi, I'm Elina Pimiä from the Finnish Diabetes Association, and I'm a medical doctor here. So, beautiful work you have done. So, I was a bit worried that the treatment, we seem to make the diagnosis, and we seem to achieve that the patients start their treatments, but we are not achieving the goals. So, can you comment on which other countries have this kind of predicament that we try to treat but don't get the results? Well, as I was showing that the average in the world is not much better than what Finland is showing, this is a consistent problem throughout the world. We know this, and so when we've been talking about this analysis, what we're trying to help policymakers understand is where there's the gap. Because I think about 15, 20 years ago, there was this big effort to find those who have diabetes. There was so much undiagnosed diabetes. And I think, as we can see, Finland's done amazingly well. It's nearly 90% of those with diabetes are actually being found. And that's a huge progress. And so I think what we can see here is that globally, and this includes Finland, is there should be a shift to trying to help those who have diabetes figure out how to adhere to treatment, figure out whether the right treatment protocol that they have is correct, and then also help them, diabetes is chronic and it's lifelong. So as a result, I think what we see a lot, and when we see studies that talk about this, is oftentimes people can't adhere to their regimens. So they get told what to do, maybe they follow it for a little bit of time, and then no one's there to support them, to help make sure that they are taking their medications on time properly, they're doing their exercises, they're seeing their doctors, and they're not, I don't necessarily know whether or not they all fully understand the lifelong implications of when they don't do this regularly, what it will do. And so they don't change their behaviors. So I think that this is, Finland is not unique in this, and we see this as a large problem. And I think within Finland, the diabetes experts and the physicians, such as yourself, probably have a much better sense of what aspect of the treatment regimen, the treatment protocol is probably most vulnerable within the population that can be addressed. Because we know that it's multifaceted. So there's different things that can probably be improved, but that will differ between countries. Thank you. Can I hear, is someone else having some questions you want to ask? Please raise your hand. Just checking, yeah. Okay, thank you, Layan. Thank you so much for your presentation. And now we are changing our language to Finnish, and we thank you so much.
Thank you so much. Bye-bye. Sitten katsotaan, täältä jatketaan ohjelmaa eteenpäin. Saadaan täältä sitten seuraavan puheenvuoron pitäjän diat esiin, eli Suomen diabetesennustetta vuoteen 2050, kuten tässä Laien myöskin esitteli, niin sen keinoja hallitsemiseksi ja ennustetta tulee käsittelemään puheenvuorossaan UKK-instituutin johtaja liikuntafysiologian dosentti ja lääketieteen tohtori Tommi Vasankari. Ja Vasankari on myöskin ollut mukana tässä Global Burden of Disease-tutkimuksessa. Tervetuloa, Tommi. Kiitos. Kiitos. Joo, moi vaan kaikille. Kyseisen seurakunnan puheenjohtajana 9 vuotta toimineena edelleen koen jollakin lailla jopa velvollisuudeksi, kun liitto pyytää, niin tulla käymään. Ystävät, Lien puhui äsken aivan hienosti. Ja musta niin kuin, hän on niitä henkilöitä, jota Global Burden-verkostossa, Global Burden Disease-verkostossa allekirjoittanut ainakin arvostaa kovasti. Ja hieno juttu, että hän kävi lukuja läpi. Mä näytän teille oikeastaan varmaan yhden ainoan luvun, saman luvun, mitä äsken nähtiin, mutta sitä ennen käydään pieni kierros. Eli miksi me olemme 2050 tuossa tilanteessa, missä ollaan, niin kyllä siellä on ne äsken mainitut saasteet ja muutamat muutkin ympäristötekijät, mutta kyllä meillä tietysti erityisen iso haaste on siinä, että meiltä löytyy sopivaa geenikantaa, joka sitten yhdessä ravitsemuksen ja liikkumisen vähyyden eli painon ja vähän kunnon kanssa, niin se meitä täällä edelleenkin altistaa. Mä käyn teille läpi muutaman ison trendin, mitkä tätä suomalaista tautitaakkaa tuossa aiheuttaa, ja sitten katsotaan vähän niitä lukuja. Kukaanhan meistä ei ihan tarkalleen tiedä, että mikä vuoden 2050 luku tulee olemaan, mutta sanotaanko näin, että pelkään, että ainakin ollaan sillä tasolla, mitä äskenkin Liangin esityksessä ainakin hetkeksi vilahti. Mä en tiedä, huomasitteko, mitä hän sanoi. Tuossa on liikkumisen osalta itse asiassa 3 käyrää. Yksi niistä on suomalaisen nuoren miehen, joka aloittaa varusmiespalveluksen, ja hänen keskiarvokäyränsä, ja se on sinisellä, kun hän juoksee 12 minuutin juoksutestin, herra Kenneth Cooperin nimeä kantavan testin, niin hänen testituloksensa oli vuonna 79-80 päälle 2750 metriä, ja te huomaatte, että täällä ihan tämän viimeksi kuluneen, mennään takaisinpäin, tämän viimeksi kuluneen muutaman vuoden aikana me ollaan alitettu jo 2400 metriä, että me ollaan tultu siis semmoinen 350 metriä, lähes 400 metriä keskiarvoissa alaspäin. No kun kukaan ei ole keskiarvo, niin mitä tapahtuu jakaumille? Niin jakaumista tuo punainen käyrä on sitten prosenttiosuus heistä, jotka alittaa huonon tuloksen 2200 metriä, ja huomaatte, että tuolla 80-luvun alussa niin meillä oli 3,5% näitä nuoria miehiä, jotka aloittaa varusmiespalveluksen, ja vaikka me itse asiassa tänä päivänä raakataan varusmiespalveluksesta pois 3-kertainen määrä nuoria miehiä, niin heidän lähtötilanteessa huonokuntoisten määrä on 8-kertaistunut. Sanon uudestaan, 8-kertaistunut. Älkää olko huolissaan, he maksaa teidän eläkkeenne. Se oli vinoilua, jos ette huomanneet. Toinen iso tekijä, mikä tässä driverina täällä taustalla on, niin on se, että meillä on saman aikaan, kun se kunto heikkenee, niin osatekijänä siinä kunnon heikkenemisessä meillä on paino mukana, ja tämän saman porukan painokäyrä on vähän lyhyemmältä ajalta, se alkaa vuodelta 1993, mutta juoksee valitettavasti 8 kiloa isommaksi vuoteen 2022 mennessä, ja ei ole siihenkään edelleen pysähtynyt. Eli me nähdään 8 kilon painonnousu tuon samanaikaisen kestävyyskunnon heikkenemisen kohdalla. Ja kuten huomaatte tuosta hyvin pienestä aaltoilevasta käyrästä tuon pituuden osalta, niin meillä itse asiassa pituuden muutos ei selitä sitä painonnousua, vaan että pituutta on tullut semmoinen sentti, vähän rapiat lisää, mutta se paino, mitä sinne on kertynyt, niin se on se isompi problematiikka, ja sehän on tietysti tuossa äsken mainitussakin kuvassa matkassa mukana. No samanen Global Burden of Disease julkaisi tässä tämän vuoden keväällä ennusteita siihen, että minkä verran suomalaisista aikuisista miehistä ja naisista on vuonna 2050 ylipainoisia tai lihavia. Nyt kuka uskoo kristallipalloon, niin uskoo sitten, mutta täällä on ensin naisia, ja huomaatte, että luku
luku on 67,5% lihavia tai ylipainoisia. Toistan, 67,5% lihavia tai ylipainoisia naisista vuonna 2050. Vastaava luku meillä miehillä 73,8. Tämä on tietysti se isoin yksittäinen driveri siihen, että miksi me ollaan naimisissa tyypin 2 diabeteksen kanssa. Ja kun otetaan sitä perspektiiviä maailmalta, niin meillä on sellaisia ennen kaikkea Lähi-idän maita, jossa nämä vastaavat käyrät, niin ne valitettavasti lähenee jo 2050, niin kaiken niin kuin business as usual -kehityksen mukaan niin jo 90-95%. Et meillä on siis maailman maita, jossa ylipaino ja lihavuus on niin todennäköistä, että sieltä löytyy enää yhden käden sormin niitä prosenteissa, jotka eivät sitä valitettavasti niin kuin jo täytä sitä. Eli tilanne on käsistä riistänyt monella tavalla. Eli tämä on se ylivoimainen ykköstekijä, kun mietitään tyypin 2 diabeteksen kehityskäyrää. Eli siinä mielessä meidän täytyisi pystyä parempaan. Et ilman sarvia ja hampaita sanon, että meillä ei voi yhtään hallituskautta Suomessa käynnistää ilman, että tähän asiaan tavalla tai toisella tartutaan. Meillä ei ole varaa siihen. Ei meillä ole varaa siihen, että iso osa suomalaisista työikäisistä on väärässä tikissä. No, kestävyyskunto on toinen niistä tekijöistä, mitä vinkkasin tuossa sen liikkumisen taustatekijänä, ja meillä on kestävyyskunnossa oikeastaan sit työiässä vielä näkyvissä se, että meillä häviää sekä miehillä että naisilla noin 4/4 siitä kunnosta. Eli jos te mietitte liikkumista ja kuntoa, ravitsemusta ja painoa, niin nämä 2 tekijää on niin kuin niputettu toinen toisiinsa. Me ollaan vuosikymmeniä menty väärään suuntaan ja myöskin työikäisille tapahtuu ja sattuu, että me ei voida pelkästään demonisoida nuoria varusmiehiä. Tämä, että meillä häviää sieltä 4/4 sitä kestävyyskuntoa myös työvuosien aikana, niin se johtaa siihen, että me ollaan valitettavasti ihan lähellä jo sitä, että muutamien vuosien päästä niin suomalaisesta aikuisväestöstä, kiitos tämän painohaasteen, kiitos sen kuntohaasteen, niin meitä ei tahdo löytyä enää sellaisia työikäisiä, tässä on nyt esitetty miehiä, kun meillä on niistä nuo varusmiehet, niin ei tahdo löytyä enää sellaista joukkoa, joka pystyisi fyysisesti vaativiin töihin. Eli tuolla on oranssikäyrällä kerrottu tämmöisen 44 millin painokiloa kohden minuutissa, jota aika monessa paikassa pidetään tämmöisen niin kuin fyysisesti vaativan työn kriteerinä. Meidän kestävyyskilpajoukkueet liikkuu tuplasti paremmalla lähes 100 millin koneella, eli tämä ei ole mikään huippu-urheilija, vaan tämä on fyysiseen työhön pystyvä kansalainen. Niin heitä meillä on ollut 21 vuonna 3/3 20-vuotiaista, vielä 50-vuotiaista 6%. Meillä on heitä vuonna 2040, kun nämä käyrät rokkaa näin ennustimallin mukaan, hyvin todennäköisesti enää 8%, ja vuonna 2040 50-vuotiaista enää pikkusen yli 1%. Eli suomeksi sanottuna meillä ei ole pelastajia, palomiehiä, rajajääkäreitä, sotilaita, poliiseja, jos me ei tehdä jotain. Eli tämä on se syy, miksi meidän pitää siihen paino- ja kuntoon ihan toisenlaisella ponnekkuudella tarttua, kuin mitä me vielä ollaan oikeasti kyetty tekemään. Me on tehty töitä. Se ei tarkoita, että me ollaan unohdettu asiaa, mutta se haaste on niin iso, että me ei vieläkään olla kaukana siitä, mitä pitäisi olla. Miksi kunto ja lihavuus sitten haastaa meitä? Meillä tulee niitä uniongelmia, se on itsenäisesti yhteydessä diabetekseen. Meillä tulee masennusasioita, se on osatekijä diabetesta. Meillä on monenlaisia sydän- ja verenkiertoelimistön probleemia. Tuohon nyt nostin verenpainelääkkeiden käytön, vaan jos 1 miljoona suomalaista niitä käyttää, 40% pääsee hoitotasapainoon. Iso osa taustassa on myös tässäkin ongelmassa painolla. Ja sitten iso osa meistä työikäisistä ja vähän vanhemmista on sitten tämän päivän mukaan jo diabeetikoita. Ja siinä mielessä riski on iso, kun 4/4 on suuressa riskissä sairastua. Liang ei näyttänyt tätä, ja mä oon ihan tyytyväinen siitä, että otin tämän mukaan. Mä ajattelin, että tämä tulee varmasti Liangilta, mutta ei tullut. Otetaan tämä siis mukaan. Kaikissa näissä maissa ei automaattisesti tapahdu valtavaa tyypin 2 diabeteksen kasvua. Tässä on alle 25-vuotiaiden tyypin 2 diabetikoiden määrä ensin EU-maissa keskiarvona tuo Länsi-Euroopan palkki, ja sitten siellä on Suomea, Tanskaa, Ruotsia ja Norjaa. Ja katsotaan, minkä verran vuodesta 1990 vuoteen 2019 tyypin 2 diabeteksen todennäköisyys Suomessa kasvanut, ja se on melkeinpä 4-kertaistunut Suomessa tämän 30 vuoden aikana. Kun te näette, että ne kasvuprosentit muualla Pohjois-Euroopassa, niin ne on muutamaa 10%. Ne on meillä 400%, siis kasvu on 285, eli se on 4-kertaistunut. Eli
meillä on sitä genetiikkaa, meillä on sitä painohaastetta, meillä on sitä kunnon heikkenemistä liikaa, jotta me saamme tavallaan ihan liian isolla osuudella sitä tyypin 2 diabetesta yhä nuorempana. No sitten se oleellisin pointti, eli mihin ne arvot menee. Nämä ei ole nyt ihan täysin suoraan minkään maan lukuja, koska niin kuin Liang totesi tuossa kauniisti, sinne syötetään valtava määrä dataa ja riskitekijöitä, ja niiden pohjalta sitten lasketaan niin kuin maiden välisiä vertailukelpoisia lukuja, ja se 21 laskennan luku Suomessa oli 629 000 tyypin 1 ja tyypin 2 diabeetikkoa yhteensä. Onko se sitten niin siitä voidaan olla montaa mieltä, ja onko kaikki diagnosoitu tuossa mukana tai ei. Ja sitten taas tällä samalla mallilla, kun kirjoitetaan sitä, niin 898 000 on vuoden 2050-luku. Pikkusen eri luku, riippuu aina, mitä me halutaan vertailukohtana käyttää. Mutta tämä on nyt sitten ihan se diabeteksen prevalenssiluku tuosta kyseisestä duunista. Sieltä löytyy näitä menetettyjä terveysvuosia, löytyy näitä erilaisia matemaattisia suureita, jotka itse asiassa tästä prevalenssista juonnetaan. Mutta tämä on se niin kuin ilkeä luku, minkä takia se tuplaantunut määrä tästä nykypäivästä, niin hyvin lähellä me sitä ollaan, jos me tätä ennustetta uskotaan. Eli 270 000 diabetesta potevaa tähän päivään tai vuoteen 2021 lisää, se on siis se matematiikka, missä me mennään. Miksi meidän kuuluu siihen vielä paljon nykyistä ponnekkaammin tarttua? Ei se suomalainen toimintakyky riitä arjessa työhön, opiskeluun, muihin vaatimuksiin. Meillä tulee tolkuttoman paljon erilaisia muitakin tarttumattomia tauteja. Tyyppi 2 diabetes vaan yleistyy kansassa ihan liikaa, mutta sieltä tulee paljon muutakin perässä. Meillä ei työurat jatku nykyisellään, jos me emme tähän saa jotain rotia. Meillä ei ole mitään mahdollisuutta pitää näitä talouden tasapainotusta jollakin lailla hyvällä uralla, jos me emme saa työuria pitenemään, jos ei tautitaakkaa voida pienentää. Ja te tiedätte, että meillä on joku merkitys tällä maanpuolustuksellakin yleisellä asevelvollisuudella. Se sotilaslääketieteen professorin sivuhuomautus. Voiko sillä asialle tehdä jotain? Nämä on mun viimeiset viestini. Ystävät, Suomen kansa on tehnyt sen ennenkin. Täällä on sen ikäistä joukkoa, että tiedätte, mikä on Pohjois-Karjala-projekti. Miettikää, että Pohjois-Karjala-projekti muutti aikanaan suomalaisten ruokakulttuuria ennen kuin rasvalääkkeet tuli, ennen kuin statineja rupesi tämä kansa popsimaan, niin kolesterolin keskiarvo pudottiin 6-8-5-3-5-4. Sepelvaltimokuolleisuus työikäisellä miehellä laski 78%. Se on eräänlainen maailmanennätys. Me on tehty se kansakuntana ennenkin, me kyetään siihen jatkossakin, mutta toimintamallit on tietysti ihan eri tämän päivän Suomessa kuin se oli 70-80-luvulla. Mutta se tarkoittaa itse asiassa aika isoja peliliikkeitä, kun puhutaan painon ja ravitsemuksen asioista, puhutaan liikkumisen ja kunnon asioista. Se ei mene ihan pienellä näpertelyllä. Me tehtiin muutama vuosi sitten aiheesta ihan tämmöinen yhden strategisen tutkimusneuvoston akatemian hankkeessa niin tällainen oikein politiikkapaperi, missä käytiin 8 kohtaa läpi, millä niin kuin ainakin pitäisi olla liikenteessä. Että kyllä meillä tämä ei ole varmastikaan ei ole oikea eikä ainut paperi, millä voidaan sitä lähestyä, mutta meillä on monenlaisia datoja tieteen pohjalta, mitä meidän pitäisi tehdä vielä enemmän ja totisemmin tosissaan. Mutta sanotaanko näin, että me ollaan perinteisesti kansakuntana kyetty vähän paremmin tukemaan liikkumisen lisäämistä, mutta emme kyllä kuntoa vielä paremmaksi saatu, mutta liikkumista me osataan jo tukea. Mutta se, mitä me ei olla kyetty tekemään, me ei olla vielä kyetty muuttamaan ravitsemusta yksilöä paremmin tukevaksi. Se on ihan rehellisesti sanottuna. Niin kauan kuin kaupasta saa epäterveen kassin helpommin mukaansa kuin terveen kassin, niin kauan kuin meillä tavallaan se enemmän tai vähemmän se pienellä budjetilla liikkuvan kansalaisen todennäköisesti syödä huonommin on heikompi, niin kauan meillä on vielä tuolla puolella tehtävää. Mutta tämä oli allekirjoittaneen kokonaisuus, missä siis se luku 898 on se ennusteluku vuodelle 2050. Uskokaa siihen tai johonkin parempaan. Jokainen saa tässä kohtaa uskoa mihin haluaa, koska se on ennusteluku. Kukaan ei tiedä oikeaa. Musta niin meillä on kyky tänä yhteiskuntana tehdä fiksumpia juttuja, kuin me vielä tähän mennessä ollaan tehty. Ja olen täysin vakuuttunut, että kyetään siihen jatkossa. Kiitos.
Kiitos. Ennen kuin päästään Tommin pois, niin katsotaan, että onko täällä salissa vielä kysymyksiä. Ja hyvä yleisö, täällä käsiä nousee. Sinne etäyhteyksien päähän totean myöskin, että te voitte kirjoittaa omia kysymyksiä siihen näkemäänne kenttään ja me luemme niitä täällä myöskin ääneen, koska ette pääse itse niitä kysymään, mutta olkaa hyvä, kirjoittakaa, jos teillä on kysymyksiä. Jokaisen puheenvuoron pystytte kysymään, mutta otetaan täältä salista, juoksutetaan mikrofoneja, täällä oli tässä eturivissä. Jos esittelet itsesi ja kerrot kysymyksen, niin Tommi pääsee vastaamaan. Raila Sulasalmi ja Pääkaupunkiseudun diabetesyhdistyksestä ja myös harrastavien lasten äiti. Niin oletteko ottaneet tässä laskelmassa, tuossa viimeisessä diassahan olikin näky siellä pienellä, että liikunnan alvi 0. Ja liikunnan alvihan nousi siis tälle vuodelle 10-14. Ja sitten on ollut paljon puhetta siitä, että lasten harrastuskulut on aika paljon noussut. Jos mä ajattelen vaikka itse omaa CrossFit-harrastusta, niin se on vaikka viimeisen 5 vuoden aikana, niin se kuluhan on noussut yli 20%, mikä sitten tietysti ilman muuta niin kun rajoittaa ihmisten osallistumista. Niin miten paljon otitte tässä laskelmassa huomioon nyt ton tulevaisuuden ennusteen siitä, että aikuisten harrastaminen on kallista ja lasten harrastaminen on kallista? Joo, kiitos. Eli laskelma tulee käytännössä Global Burnout Disease-verkoston laskelmissa, jossa siellä on suomalaisia riskilukuja ja sitten siellä on suomalaista sairastavuutta, tautitaakkaa. Siellä ei ole alveja. Ne on sitten taas niitä, mitä me voidaan Suomessa tehdä. Me ei saada niin kuin globaaliin vertailuun alvilaskentoja matkaan mukaan, että ne täytyy tehdä niillä riskitekijöillä. Mutta sanotaan, että silti tolle tasolla menevä tarkkuus, mitä tuolla tällä hetkellä on ollut käytössä. Mä oon ollut vajaa 15 vuotta tuon verkoston jäsen ja niin kuin pelottavan hyvin ennustetaan. Ja mä en ole itseni ennustamassa, mä oon mukana, mä oon analysoimassa. Joskus kommentoinut, että mä en usko, että ensin kun katsotaan X vuotta perässä, niin pelottavan hyvin ennustetaan. Mutta ei me kyetä niin kuin yksittäisen valtion alveja ja muita sinne laskemaan, mutta totta kai ne vaikuttaa. Kaikki vaikuttaa. Korona vaikutti. Kun korona tuli matkaan mukaan, niin 800 grammaa oli nuoren suomalaisen varusmiespalveluksen aloittajan paino isompi. Yhden vuonna 800 grammaa. Että kyllä ne niin kuin kaikki yksittäiset päätökset ja päättämättä jättämiset, veronkorotukset, sen tekemättä jättämiset, ne tietysti vaikuttaa. Ja niillä on sitten tietysti hintalappunsa. Mutta mä ymmärrän hyvin niin kuin päättäjääkin, että sillä hetkellä, kun kansakunta elää 13 miljardia tappiolla, niin voi olla, että sen täytyy verojakin miettiä. Mutta niin kuin minun maailmassani mä kohdentaisin siihen vähemmän terveeseen sitä enemmän sitä verotusta ja tekisin sen esimerkiksi ruokakaupassa halvemmaksi sen terveellisemmän, mikä on juuri päinvastoin. Ja täsmälleen juuri sama, vietäisi sitä logiikkaa pitkäjänteisesti liikkeen lisäämiseksi työmatkoilla, vapaa-ajan harrastuksissa ja muussa. Me tehdään Suomessa vähän nopeita poliittisia liikkeitä, kun me välistä otetaan jostain tukea ja sitten seuraavaksi otetaan pyörältä tuki pois, me pistetään rasvavero, otetaan hetken kuluttua se pois tai sokerivero. Näissä kun me oltaisiin fiksumpia, me saataisiin paremmin tuloksia aikaiseksi. Jokaisen hallituksen ei pitäisi tehdä seuraavan hallituksen duuneja uusiksi. Kiitos. Taisi olla vielä toinen kysymys. Ole hyvä, ota sieltä vai kerro. Veikko Koivisto on nimeni. Nyt kun hallituspuolueen edustajakin täällä paikalla, kysyisin, että onko nykyisessä hallitusohjelmassa jotain sellaista, joka pyrkii auttamaan tässä ongelmassa sekä ylipainon että tyypin 2 diabeteksen ehkäisyn suhteen? Joo, kiitos. Mä tunnen kohtuullisen hyvin. Siellä on liikkeen lisäämiseksi hyvä kattaus. Ei optimaalinen, mutta hyvä kattaus. Siellä on terveydeksi ohjelma, jossa on itse asiassa käynnistynyt useampia hankkeita. Muutamilla hyvinvointialueilla käynnistyy vielä tämän itse asiassa ensi vuoden alusta 1.1. niin useampi juttu. Ei varmaankaan niin, että tämä asia tulisi selätetty. Muistaakseni se terveydeksi ohjelmien kakku on kokonaisuudessa jossain 9 miljoonaa ja sitten siinä on vielä jonkun verran Suomi liikkeelle rahoja matkas mukana. Mutta ihan hyviä niin kun aihioita sinänsä, mutta samaan aikaan kun mä näen sen, että miten paljon sitten taas sitä ennakoivan työn tekevää joukkoa poistuu hyvinvointialueelta taas niin kuin säästötoimenpiteinä, niin siinä on se ehkä se, niin kuin se haaste. Meillä on ihan hyvää tahtotilaa musta tänä päivänä hyvinvointialueella toimia myös tautitaakkaa vähentäen, mutta se, että tapahtuuko se arjessa, niin se onkin sitten hyvä kysymys. Älä vielä karkaa, Tommi, tässä. Katsotaan, onko Pialla kysymys vai? Kiitos. Itse asiassa tämä on kommentti ihan vaan tähän kysymykseen, mikä täältä takaa esitettiin, niin lisänä tähän äskeisen asiantuntijan vastaukseen, niin nostasin tämän koulujen kännykkäkiellon yhtenä asiana ja
mikä saa meidän lapset ja nuoret ainakin vähän paremmin liikkeelle. Myös välitunneilla, nythän me ei saatu sitä ihan vielä välituntikielloksikin asti kattamaan koko Suomea. Mä toivon, että kunnat tekisivät koulujen järjestyssääntöjen puitteissa sitten nämä päätökset myös kattavaan kaikki koulut. Että, tiedän, että osassa kunnista tähän lähdettiin Suomessa mukaan jo, ja se olisi erittäin niin kuin tämmöinen helppo, ei maksa mitään, lapsilta kännykät pois välitunneille ja liikkumaan pihalle. Oikein hyvä, kiitoksia. Näin Pia Sillanpää, eli kun siinä etäyhteyksien päähän ette nähneet, niin Pia Sillanpää, kansanedustaja hallituspuolueen puolelta vastasi tähän hallitusohjelman sisältökysymykseen. Mennään me nyt tässä ohjelmassa eteenpäin. Nyt ollaan kuultu diabetestilanteesta, diabetesennusteesta meillä Suomessa ja kansainvälisesti. Siirrytään hoidon kysymyksiin. Diabetesliitto selvittää joka toinen vuosi diabetesbarometrilla suomalaisten diabetesta sairastavien heidän läheistensä ja ammattilaisten kokemuksia diabeteksen hoidosta. Ja tämän vuoden kyselyyn saimme yhteensä noin 6000 vastausta, eli varsin laaja vastaajajoukko. Diabetesbarometri on otsikoitu "Luottamus yhteiskunnan tukeen murenee, hyvinvointialueiden rajat määrittävät hoidon". Tänään julkaistun selvityksen tuloksia tulee esittelemään kehittämispäällikkö Reetta Korkki. Ole hyvä. Kiitos. Ja tosiaan hei vaan kaikille ja erinomaista diabetesviikkoa kaikille ja tulevaa diabetespäivää myös perjantaille. Mä oon Reetta Korkki, toimin kehittämispäällikkönä Diabetesliitossa ja tänään pääsen nyt kertomaan ensimmäistä kertaa meidän tuoreen diabetesbarometrin tuloksia. Se on tosiaan tänään julkaistu tuonne meidän verkkosivuille, mistä sitten pääsee tarkemmin tutustumaan barometrin sisältöihin, mutta käydään tässä tämmöisiä päällimmäisiä tuloksia tänään läpi. Ja niin kuin Riikka tuossa jo totesikin, meidän diabetesbarometrin raportin ydin koostuu meidän 2 kyselystä, joista toinen toteutetaan diabetesta sairastaville, tyypin 2 diabetesriskissä oleville sekä diabetesta sairastavien läheisille. Siihen saatiin 5880 vastausta tänä vuonna. Ja meillä on joka kerta, kun tämä toteutetaan, niin myös aina erillinen kysely terveydenhuollon ammattilaisille, jotta me pystytään rinnastamaan sitten diabetesta sairastavia läheisten kokemuksia terveydenhuollon ammattilaisten kokemuksiin. Ja siihen saatiin 167 vastausta. Hyvin lyhyesti taustoista. Tässä vasemmalla puolella me nähdään meidän tähän diabetesta sairastavien barometriin vastanneiden taustoja. Siellä on tosiaan tyypin 1 diabetesta sairastavia on 29% vastanneista, 58% on tyypin 2 diabetesta sairastavia, 4% on diabetesta sairastavan lapsen huoltajia ja sitten on muita vastaajia. Ja tässä toisella puolella nähdään taas sitten terveydenhuollon ammattilaisten vastauksia ja siellä nähdäänkin, että hoitajia on eniten vastaajajoukossa 69% ja lisäksi on lääkäreitä 25% ja sitten muita vastaajia. Vielä vähän tarkemmin sitten tästä diabetesta sairastavien barometrin vastaajajoukosta. Meillä on aina piirun verran, ehkä vähän isommankin piirun verran naisvastaajia. Tänä vuonna 66% vastaajista on ollut naisia. Ja tosi mukavasti on kaikilta hyvinvointialueilta saatu vastauksia. Työikäisiä vastaajia 39% ja eläkeiän ylittäneitä eli yli 64-vuotiaita on 56%. Ja lisäksi on sitten ruotsinkielisiä 245 vastausta. Ja tänä vuonna tehtiin nyt ensimmäistä kertaa oma erillinen kysymyspatteristo tyypin 2 diabetesriskissä oleville, jotta päästään sitä kehittämään. Ja siihen saatiin vielä vähän pieni määrä vastauksia, 87, mutta varmasti toivottavasti tulevina vuosina saadaan sitäkin määrää kasvatettua. Ja sitten tässä nähdään vielä vasemmalla puolella tärkeä kuvaaja, eli mikä on sairastamisaika. Tässä tosiaan 11-20 vuotta on se joukko, missä eniten on vastaajia, mutta aika tasaisesti on niin kuin hyvin pitkään sairastaneita ja sitten tuoreemman diagnoosin omaavia ihmisiä. Näin. Ja ennen kuin mennään sitten itse tuloksiin, niin tässä erittäin tiiviisti kansallisista diabetesta sairastavien hoitosuosituksista, eli käypähoidosta. Se todetaan tosiaan, että hoito ja seuranta tulee toteuttaa yksilöllisen hoitosuunnitelman mukaan.
Ja diabetesta sairastavalle tulisi kerran vuodessa tehdä kattavampi tarkastus sisältäen esimerkiksi laboratoriokokeita sekä arvioida sitä potilaan hoidon ja tuen ja ohjauksen tarpeita. Lisäksi tuossa en mene uunituoreen insuliinin puutosdiabeteksen käypähoitosuositukseen, koska siitä me kuullaan sitten seuraavaksi. Näin, sitten päästään liikkeelle. Tässä on nyt ensimmäisenä tyypin 1 diabetesta sairastavien aikuisten tuloksia. Voidaan aloittaa tuolta ensimmäiseltä riviltä. Eli tosiaan kaikkein parhaiten toteutuu diabeteshoitajalle pääsy oman tarpeen mukaan. Meidän vastaajista 79% tyypin 1 diabetesta sairastavista aikuisista kertoo, että tätä palvelua on saatavilla sen oman koetun tarpeen mukaan. Sitten kun ruvetaan tarkastelemaan diabeteksen erikoistuneen lääkärin palvelun saatavuutta, niin alkaa lukemat tippua alemmas. 56% vastanneista kertoo, että tämä palvelu on saatavilla tarpeen mukaan. Siinä nähdään, että toi seuraava vaaleansinisempi palkki on jo vähän pidempi. 30% vastanneista kertoo, että palvelu on saatavilla, mutta ei oikeastaan enää oman tarpeen mukaan. Lisäksi meillä on 9% vastanneista, jotka kertoo, että tätä palvelua ei ole minulle saatavilla, vaikka tarve on. Ja nostin nyt tässä tietysti päivän teeman mukaisesti ja myös meidän tulosten mukaisesti. Siellä nousee myös esimerkiksi ravitsemusohjauksessa on tietyllä joukolla selkeästi puutteita sekä painonhallinnan tuessa. Ne on asioita, mitkä nousee esiin. Ja tyypin 1 diabetes on kuormittava sairaus ja jaksamisen tuen tarpeet nousee myös tässä meidän vastajoukossa esiin. Eli täällä on myös mielen hyvinvoinnin tuki semmoinen, mikä korostuu ja siihen kaivattaisiin enemmän tukea kuin mitä on saatavilla. Ja se, mitä avovastauksia tarkastellessa erityisesti nousee esiin, on tyypin 1 diabetesta sairastavien aikuisten osalta se, että hoitoon pääsy koetaan selkeästi heikentyneen. Moni kertoo siitä, että ei saa yhteyttä hoitopaikkaa, vaikka tarve olisi. Ja esimerkiksi semmoisiin akuutteihin tilanteisiin ei välttämättä saa apua sillä hetkellä, kun tarvisi. Ja semmoinen hyvin leimallinen asia, mikä sieltä nousee, tämä ei ole ensimmäinen barometri, missä tämä asia nousee esiin. Se on tullut esimerkiksi 2 vuoden takaisessa barometrissa yhtä lailla semmoinen luottamuksen heikentyminen ja pelko tulevaisuudesta. Pelko siitä, että mitä sitten, kun minä ikäännyn, enkä enää pysty hoitaa tätä diabetesta, niin kuka minua sitten hoitaa? Ja selkeästi meidän vastaajajoukossa on paljon ihmisiä, jotka kokee, että he eivät luota siihen, että heitä hoidetaan sitten, kun he eivät itse enää siihen pysty. Se on semmoinen, mikä itsellä varmaan päällimmäisenä on jäänyt mieleen tässä avovastauksia käsitellessä. Näin. Diabetesta sairastavien lasten ja nuorten vanhemmat kokee hoitoon pääsyn hyväksi. Diabeteshoitajalle päästään hyvin, myös diabeteksen erikoistuneelle lääkärille. Hoitopaikan henkilöstö koetaan hyvin osaavaksi ja myös se yhteyden saaminen hoitopaikkaan on ison osan tässä meidän vastaajajoukossa mielestä helppoa. Heitäkin huolestuttaa se, että mitä sitten, kun lapsi siirtyy aikuisten puolelle hoitoon. Mitä sitten tapahtuu? Että siellä myös huoli tulevaisuudesta on toki läsnä sen hoidon toteutumisen suhteen. Mutta se, mikä nousee kaikkein eniten, no totta kai siis diabetesta sairastavien lasten ja nuorten vanhemmilla on tosi paljon huolia, mutta kaikkein eniten nousee esiin se huoli omasta jaksamisesta sekä sen lapsen että nuoren jaksamisesta ja 50%, eli tämä punainen pakki tässä. 50% meidän vastaajista kertoo, että he eivät saa diabetesta sairastavan lapsen vanhempana tukea siihen omaan jaksamiseensa. Ja seuraavaksi on vuorossa tyypin 2 diabetesta sairastavien aikuisten tuloksia. Ja täällä voidaan taas lähteä tuosta yläriviltä liikkeelle. Tässä joukossa sitten enää pikkusen yli puolet pääsee diabeteshoitajan palvelun pariin tarpeensa mukaan. 53% vastanneista. Lääkärille pääsy toteutuu melko lailla samalla tavalla. Pikkusen mennään alle puolivälin, että pääsee tarpeen mukaan. 46% aikuisista tyypin 2 diabetesta sairastavista kertoo saavansa lääkärin palvelua tarpeensa mukaan. Ja tässä on nyt käyty 2 edellisessä puheenvuorossa näitä tiettyjä haasteita tyypin...
Se tuli mitenkin. Anteeksi, täällä hieman pahoittelut kuulijoille keskeytyksestä. Täällä tuli pientä rätinää salissa, joten nyt se taitaa olla ohi. No niin, mutta tosiaan on käyty läpi näitä meidän melko suuria kansanterveydellisiä haasteita. Ja tässä me myös nähdään, että reilu 20% meidän vastaajajoukosta kertoo, että heillä ei ole ollenkaan saatavilla esimerkiksi painonhallinnan tukea, ravitsemusohjausta tai elintapaohjausta. Reilu 20% vastanneista kertoo, että tarve on, mutta tätä palvelua ei ole lainkaan saatavilla. Ja miten sieltä avovastauksista erityisesti sitten korostuu, niin no totta kai nämä samat asiat, mitä tässä meidän taulukossa on nähtävillä, näkyy myös siellä avovastauksissa. Mutta sitten siellä näkyy myös se, että tyypin 2 diabetesta sairastavat on tosi epävarmoja ja epätietoisia siitä oman hoitonsa tilanteesta. En tiedä, onko lääkitys kohdillaan, sitä ei ole kukaan tarkastanut. En tiedä, onko oma hoitoni onnistunutta, tai sitten he kertovat, että oma hoito on täysin, tai koko hoitoni on käytännössä itseni varassa. Että se on tavallaan ehkä semmoinen määrittävä tekijä, mikä sieltä nousee myös esiin, että ei pääse ehkä siinä määrin terveydenhuollon palveluiden pariin, että olisi varmuutta siitä, että näinkö tätä hoidetaan. Ja tässä nähdään se, että terveydenhuollon ammattilaiset jakaa tismalleen saman huolen kuin nämä diabetesta sairastavat omissa vastauksissaan. Tässä on nyt jo hirvittävä määrä dataa, mutta käydään muutama asia lyhyesti läpi. Tuossa on ensimmäisenä me ollaan tässä kysytty siis resursseista, että onko resursseja riittävästi, onko niitä liian vähän vai eikö niitä ole ollenkaan. Niin tässä nähdään, että tyypin 1 diabetesta sairastavien osalta esimerkiksi 46% ammattilaisista kokee, että diabeteshoitajan resursseja on riittävästi. Alle 40% tyypin 2 diabetesta sairastavien osalta. Ja lääkärin tai diabetekseen erikoistuneen lääkärin vastaanoton resurssi ei varmaan kukaan ole yllättynyt siitä, että se on vielä matalampi sitten kuin mitä esimerkiksi diabeteshoitajan resurssi. Sitten siellä nousee näitä ihan samoja asioita. Elintapaohjaus, mielen hyvinvoinnin ja jaksamisen tuki ja esimerkiksi ravitsemusterapeutin vastaanotto on kaikki semmoisia asioita, missä myös terveydenhuollon ammattilaiset kokee, että selvää vajausta ja resurssipuutetta on. Käydään vielä muutaman dian osalta näitä meidän tuloksia läpi hyvinvointialueittain. Tässä on ensimmäisenä kuvaaja, missä käydään läpi tyypin 1 diabetesta sairastavien aikuisten vastauksia hybridipumppujen saatavuuden osalta. Puhutaan siis älypumpuista, jotka itse säätelevät annosta. Niistä me kuullaan hieman tarkemmin kohta. Mutta tässä tarkastellaan nyt joukkoa, joka kertoo, että en saa tätä laitetta, vaikka tarvitsen. Keskellä näkyy vaaleansininen viiva, se on koko Suomen keskiarvo. 10% tästä vastaajajoukosta kertoo, että en saa, vaikka tarve on. Ja sitten me nähdään tässä hyvinvointialueiden välillä, että keskiarvon yläpuolelle nousee osa hyvinvointialueista, eli siellä vielä suurempi joukko ei saa, vaikka tarvitsisi, ja sitten meillä on taas vähän pienempiä lukuja tuolla alla. Eli tässä nähdään, että ihan ei voida todeta, että tasavertaisesti hyvinvointialueittain tämän meidän vastaajajoukon osalta toteutuu. Sitten tyypin 2 diabetesta sairastavat ja verensokerimittareiden liuskat. Saako niitä maksutta hyvinvointialueelta? 79% koko Suomen vastaajajoukosta kertoo, että saan verensokerimittarin liuskat maksutta hyvinvointialueelta. Se on tuossa taas tämä vaaleansininen joukko, eli palkki. Ja sitten me nähdään, että tuossa keskiarvon yläpuolella on hyvä määrä hyvinvointialueita ja isossa osassa tämä toteutuu 90% tai jopa yli. Sitten me nähdään myös se, että tuossa keskiarvoviivan alapuolella on myös joukko hyvinvointialueita, jossa tämä toteutuu hyvin eri tasolla. Eli saako maksutta verensokerimittarin liuskoja? Me kysyttiin tänä vuonna ensimmäistä kertaa myös vastaanottokäyntien tiheyttä diabetesasioissa. Ja tässä on nyt tyypin 2 diabetesta sairastavien tuloksia lääkärin vastaanottojen osalta. Ja nyt mä kehottaisin teitä ensiksi kääntämään katseen tänne. Saanko mä näytettyä? En mä osaa käyttää, tätä menee väärin. Tuosta koko Suomi täällä vasemmassa laidassa. Meni väärään kohtaan, nyt äkkiä takaisin. Koko Suomen tulokset on tässä vasemmassa laidassa. Ja koska tämä on nyt niin tämmöinen jotenkin hirveä määrä palkkeja yhdessä kaaviossa, niin keskitytään noihin punaisiin
punaisin tällä hetkellä. Eli kuinka moni tyypin 2 diabetesta sairastavista tässä vastaajajoukossa käy lääkärin vastaanotolla harvemmin kuin 2 vuoden välein. 39%. Sitten kun me jatketaan tonne toiseen suuntaan, niin me nähdään, että noi palkit vaihtelee. Pahimmillaan tämä on 68% tyypin 2 diabetesta sairastavista. Seuraavaksi näitä saa käydä tuolta meidän nettisivuilta tarkemmin katsomassa. Siellä on kaikki kuvaajat kyllä raportissa sitten tarjolla. Sitten tietysti voidaan kysyä, että no toteutuuko diabeteshoitajalle tai hoitajalle pääsy paremmin, niin kyllä onneksi toteutuu. Mutta edelleen, kun me katsotaan täältä nurkasta koko Suomen lukua, niin 25% vastanneista kertoo käyvänsä harvemmin kuin 2 vuoden välein vastaanotolla. Mutta nyt me nähdään kuitenkin onneksi tässä myös näitä alle vuoden väleinkin käyviä, eli nyt puhutaan noista tummansinisistä, että siellä on nyt selkeästi sitten näkyy jo isompaa hajontaa hyvinvointialueiden välillä. Mutta toki kun näitä kuvaajia tarkastellaan, voidaan kysyä, sote-uudistuksen oli tarkoitus tasoittaa eroja siinä, miten ihmiset saa palveluja, niin ainakaan tämän vastaajajoukon tulosten perusteella näin ei vielä ole. Loppuun vielä lyhyt tiivistelmä. Tyypin 1 diabetesta sairastavien aikuisten kokemus on se, että se hoitoon pääsy on heikentynyt. Yhteyttä on vaikeampi saada ja monilla luottamus siihen yhteiskunnan tukeen on heikentynyt. Monet pelkää, että miten se hoito toteutuu ikääntyessä. Diabetesta sairastavien lasten vanhemmat on tyytyväisiä hoitoon, mutta jaksamisen tuen tarve on tosi suuri perheissä, sekä vanhemmilla että lapsilla että nuorilla, ja sitä tukea ei ole riittävästi tarjolla. Ja tyypin 2 diabetesta sairastavista 2/5 käy lääkärin vastaanotolla harvemmin kuin 2 vuoden välein. Ja 1/5 ei saa elintapaohjausta sen oman tarpeensa mukaan. Ja tästä tai monista muistakin asioista johtuen tyypin 2 diabetesta sairastavat ovat epävarmoja siitä oman hoitonsa onnistumisesta. Ja mikä on tärkeää muistaa, terveydenhuollon ammattilaiset jakaa ihan saman huolen näistä asioista ja resurssien riittämättömyydestä. Ja loppuun, hyvinvointialueiden väliset erot ovat suuria. Minä kiitän ja tässä vielä QR-koodi, jonka kautta voi käydä kurkistelemassa tuon diabetesbarometriraportin tuloksia tai menemällä meidän verkkosivuille. Sieltä etusivuilta löytyy uutisista. Sitten barometriraportti. Kiitos paljon. Kiitoksia Reetta, ja jos teillä on Reetalle kysymyksiä, niin otetaan niitä kohta tuossa tuonnempana, kun pääsette vähän pohtimaan myöskin lisää tätä tilannetta. Uunituoreet uutiset eivät lopu tähän, nimittäin tänään on julkaistu myöskin päivitetty käypähoitosuositus koskien insuliinin puutos diabetesta. Ja tämä käypähoitosuositus vastaa nyt ihan ensimmäistä kertaa näihin vaateisiin myös hoidon kustannusvaikuttavuudesta. Miten kustannusvaikuttavuus on huomioitu terveydenhuollossa ja kansallisissa käypähoitosuosituksissa? Siitä meille kertoo lääketieteen tohtori, lasten endokrinologi Anna-Kaisa Tuomala. Ole hyvä. Kiitos paljon kutsusta tulla puhumaan tänne. Tänään on todella iso päivä. Tämä on semmoinen suositus, jonka tekemiseen oikeasti meni 2 vuotta. Omaa työaikaani varmaan niin kuin monta viikkoa, kun kävin tätä kirjallisuutta läpi ja olin tämän Vempele-työryhmän puheenjohtaja. Kovaa riitelyä tietenkin. Monenlaista politisointia niin kuin aina, mutta päästiin maaliin, vaikka välillä se siltä tuntuu, että ei päästä. No mistä ajattelin teille tänään kertoa, niin todella nyt on ensimmäinen kerta, kun kustannusvaikuttavuusasiat on otettu käypähoitosuosituksissa käyttöön. Sitten mä aion näyttää ykköstyypin diabetesta vähän, että miten meillä menee ja mitä se oikein maksaa. Sitten kerron meidän tuloksista käypähoidossa, mitä suosituksia annetaan ja sitten kerron vähän tuolta kotimäeltä eli Meikusta tyypin 1 diabeteksen hoidon kustannuksista erikoissairaanhoidosta ja toivotaan, että päästään sitten osaoptimoinnista pidemmän ajan säästöjen tiellekin vielä. Mutta STM:hän on tosiaan ottanut oikein keskeiseksi asiaksi tässä hyvinvointialueiden kehittämisessä sen, että
näistä hoidoista pitäisi tulla vaikuttavia ja kustannusvaikuttavia ja he ovat varmistamassa sitä, että käypähoitosuosituksessakin tämä otetaan huomioon ja ruvetaan suosituksia myös kustannusvaikuttavuuden kannalta sit katsomaan. Ja myöskin niin, että tuetaan tämmöisiä vaikuttavuusperustaisia hankintoja ja levitetään hyviä hankintakäytäntöjä, joka tarkoittaa kyllä ykköstyypin diabeteksen osalta sitä, että älypumppuja todennäköisesti ruvetaan vähän enemmän tukemaan. Ja Duodecimin vuosikertomus sanoo myös, että nyt pitäisi kustannusvaikuttavuutta ruveta ottamaan käypähoitosuosituksia. Tässä on monenlaisia projekteja menossa, että tämä saadaan implementoitua siihen. Ja varmaan tämä suositus oli yksi ensimmäisistä, jossa se otettiin huomioon. Ja sitten me tiedetään, että lakihan velvoittaa seuraamaan myös sosiaali- ja terveyspalveluiden vaikuttavuutta, eli lakikin näin sanoo. No, tämä on ihan tuoreista THL:n diabetesrekisterin ajosta tältä syksyltä. Onhan tämä hirveän masentavaa. Ykköstyypin diabetespotilaista 27% saavuttaa hoitotasapainon alle 53 millimoolia moolissa. Eli suurin osa on surkeassa hoitotasapainossa. Ja mua huolestuttaa myöskin se, että ihmiset ei välttämättä edes tiedä, että ne on huonossa hoitotasapainossa, koska silloin kun mä sairastuin vuonna 1990, se HbA1c-rajahan oli 70. Ja kaikkialle sen oli hyvää. Ja mulla on sellainen tunne, että ihan joka paikassa hoitohenkilökuntakaan ei ole ehkä ihan vielä päässyt mukaan siihen, että jos me ollaan hoidettu jotain ihmistä yksilöä sillä HbA1c-tasolla 70 vuosikaudet, että sitä pitää ruveta laskemaan, vaan sanotaan vaan ehkä meille, että no joo, ihan kivasti menee ja antaa mennä vaan. Koska sehän on työlästä sitten, kun pitää ruveta jotain itsekin uutta opettelemaan hoitohenkilökuntana ja muuta. Tiedän sen, koska olen myös lääkäri. Mutta tämä pitäisi meidän muistaa, että ei meillä hyvin mene. No, mitä tämä tarkoittaa kustannusten kannalta? Tämä jäi hirveän vähälle huomiolle, tämä Olli Kurkilan ihan mahtava huippulehdessä Diabetologiassa julkaistu vuonna 2021 työ, jossa hän oli siis katsonut, mitä ykköstyyppiläisille ja kakkostyyppiläisille tapahtuu, niin tyypin 1 diabetespotilaat jää eläkkeelle keskimäärin 54-vuotiaana. Kakkostyyppiläiset jää 58-vuotiaana, eli vanhempana. Ja tämä johtuu diabeteksen aiheuttamista elinkomplikaatioista. Kustannus tällä aikavälillä, mitä he tarkasti, oli 2,8 miljardia euroa, eli 215 miljoonaa euroa vuodessa. Kyllä mä sanon, että kyllä jonkun älypumpun sillä jo ostaa, jos älypumppu maksaa vuodessa noin 6,5 tonnia kaikki ne releineen. No, tämä julkaistiin viime vuonna myöskin näistä THL:n aineistossa. Elena Putula näytti tätä EASD:ssä. Ykköstyypin diabetespotilaalla siis Suomessa on aivan huomattava ylikuolleisuus verrattuna muuhun väestöön. Näette tuolta, että 30-49-vuotiaana se on yli 3,5-kertainen versus muut. Ja jopa 10-19-vuotiailla se on 2-kertainen. Eli tietenkin sitten on halpa potilas, kun ei enää ole elossa. Ja mistä se sitten johtuu, niin tuo ESRD, joka on tuolla punaisella, niin se tarkoittaa end-stage renal disease, eli munuaistautia. Siihen niin kuin eniten kuollaan, ja sitten jos on korkea riski munuaistaudille tai sydän-verisuonitaudille, niin siinä on myös tosi iso tuo riskisuhde. Mutta sitten mä halusin myös nostaa tuon mental ja behavioral disorders, eli kyllä se diabetes on, niin kuin äsken kuulin, se on tosi raskas sairaus henkisesti. Se on hirveän kuormittava ihmiselle, eli myöskin se aiheuttaa meille ylikuolleisuutta. Eli siihenkin pitäisi kyllä keskittyä hoidossa. No, mitä se älypumppu sitten tekee, niin tehän tiedätte, että täällä kuulin muidenkin pumppujen piippausta kuin itseni, eli täällä on käyttäjiä varmaan yleisössä. Säätöalgoritmihan ohjaa insuliinannostelua 5 minuutin välein glukoosisensorin datan avulla, ja hiilihydraatit pitää vielä aterioille pumpulle ilmoittaa ja annostella ateriaa insuliinia. Mutta tuossa on mun hyvän kaverin ja kollegan Janet Svenssonin työ heidän klinikasta, jossa katsottiin, että miten potilailla nyt sitten menee noin niin kuin tämmöisessä tosielämän settingissä. Ja jos potilaalla oli monipistoshoito, heitä oli tästä 1600,
niin se aika tavoitteella alueella, eli 3,9-10, jonka pitäisi olla yli 70%, se on 54%. Jos on sitten sensori ja pumppu, jotka ei keskustele keskenään, niin se ei ole juurikaan parempi, 55%. Jos on sensoroiva pumppu, eli se voi olla tämmöinen ennakoiva matalan pysäytyspumppu tai vastaava, niin vähän noustaan parempaan 63%, mutta ainoastaan älypumppu nostaa sen ajan tavoitealueella sinne, mitä se kansainvälisten hoitosuositusten mukaan pitäisi olla, eli yli 70%. Ja tämä ei ole suinkaan ainut tulos, näitä juttuja on pilvin pimein ja myös meidän omista klinikoista lasten puolella. No mitä meillä HUSissa Lanussa tapahtui hoitotasapainolle, kun älypumput tuli markkinoille? No ensimmäinenhän tuli joulukuussa 2017, mutta sitten uudemmat versiot tuli vuonna 2020. Ja niin kuin näette, että nuo vaaleansiniset on noi teinit. Niillä on mennyt aina ihan sikahuonosti meidän porukassa valitettavasti, mutta nyt tuo vaaleansininen alkaa lähennellä näitä muita ikäluokkia. Se on tippunut ihan hirveästi toi glukoositasapainon keskiarvo. Eli he on tosi paljon parantaneet. Samoin sitten nuoremmat ikäluokat, mutta pienimmäthän me ollaan aina tarkitten hoidettu ja vanhemmathan on siis uupuneet, kun he ovat olleet älypumppuja itse. Niin sen takia he on olleet aina aika hyvässä hoitotasapainossa, mutta nyt ilahduttavasti nuo ikäluokat on aika lähellä. Mutta meidän potilaista 70% on älypumppu. Eli aika suurella osalla, ja nyt kun saatiin ensimmäinen letkuton markkinoille, niin se on kohta 100. Eli meiltä tulee aikuispuolelle semmoinen hyökyaalto älypumppuja. Meidän HbA1c keskiarvo on 55, joka ei ole vielä tavoitteessa, mutta joka on alle 52 ja pienillä alle 48. Mutta sinne me mennään. Siitä mä oon vakuuttunut. No, miten sitten aikuiset? Tämä on Elinan ja kavereiden työ. Vuonna 2021 17% aikuisista oli mikä tahansa insuliinipumppu. Nyt se on varmaan vähän korkeampi, 20% luokkaa, mutta onhan se nyt hirvittävän vähän. Aivan äärettömän vähän. Ja todella vertaillaan siitä 27%, jotka on hoitotavoitteissa, niin ne on vissiin noin ja pari insuliinipistoshoitolaista. Mutta kyllähän tämä on todella masentavaa. No, mitä käypä hoitosuositus nyt sanoo meidän suuren viisaudemme jälkeen? Näytön aste Ahan on se paras näytön aste ja sitten se on huonoin. Mutta älypumppuhoito parantaa tyypin 1 diabetesta sairastavien hoitotasapainoa lähtötilanteesta tai aiemmasta hoitotasapainosta riippumatta. Ja sen näytön aste on A. Sitä dataa on 10 randomoista kontrolloista töistä, 200,000 tosielämän potilaasta. Ja aivan älyttömän vankalla pohjalla on minussa tämä näytön aste. No, älypumppuhoito on myös todennäköisesti kustannusvaikuttavaa hoitoa ykköstyypin diabeteksessä, jos verrataan tavanomaisen hoitoon. Se näytön aste on B sen vuoksi, että kansainvälisiä tutkimuksia on tosi paljon, mutta suomalaisia on toistaiseksi vain 1 kappale Itä-Suomen yliopistossa tehty. Siksi oli pakko vetää B, mutta meiltä ainakin on tulossa lisää dataa tuolta lasten puolelta, että kyllä me se vielä nostettua saadaan. Ja älypumppua pitäisi harkita, jos hoitotavoitteisiin ei päästä tavanomaisella hoidolla. Eli lähes kaikilla pitäisi harkita. No sitten kollega Sami Pakarinen alkoi tämmöistä kustannusvaikuttavuusprojektia tekemään HUSissa. Ja se on tämmöinen EU-projekti. Ja siihen otettiin diabetes ykköstyyppi mukaan yhtenä 7 kustannusvaikuttavuuden skaalautuvasta raportointimallista. Ja siihen on nyt tähän raporttiin otettu kaikki HUSin aikuispotilaat ykköstyyppiläiset, jotka oli 16-vuotiaina ja jotka on olleet ykköstyypin diabeteksen vuoksi seurannassa vuodesta 2023 alusta lähtien. Apotista ja HUS-tietoaltaalta on data saatu ja Popper Baylle se on sitten raportoitu. Ja sitten 1/23 jälkeen reaaliaikainen erikoissairaanhoidon kustannusten ja hoidon vaikuttavuuden raportointi vuosikvartaaleittain ja hoitosegmentittäin. Ja jatkossa me tehdään tämä myös lapsille, mutta tämä on minusta ihan hirvittävän hyvä dia, vaikka onkin vähän busy, mutta tuolla ensimmäinen tuo korkea palkki, niin se on insuliinipistoshoito, eli monipistoshoito. Sitten tuo seuraavan hoitotapa vaihtunut, joka tarkoittaa sitä, että nämä on todennäköisesti niitä, jotka on siirtynyt niin kuin sen kesken sen vuoden älypumppuhoitoon monipistoshoidosta.
tai johonkin muuten vaihtanut hoitomuotoa. Sitten tulee insuliinipumppuhoito ja älypumppuhoito ja muut hoitovuodot. Ja tuossa näkyy aina päällä, että kuinka paljon se sitten maksaa per potilas per vuosi tai kvartaali. Ja tässä todella on niin, että insuliinipistushoito on se kaikista kallein potilas erikoissairaanhoidossa. 16 299 € per potilas on kustannus, kun älypumpussa se on 6 700 €. Ja kun me tiedetään, että se älypumppuhoito maksaa vuodessa noin 6 600, niin me saataisiin sillä jo melkein 3 vuodenhoitoa. Tai sitten jos otetaan vaan älypumppuja, pelkkiä pumppuja, niin niitä saadaan 4. Eli tulee semmoinen ajatus vaan, että onko tässä mitään järkeä tässä meidän touhussa. Ei ole. No, se ongelma on juuri tämä oikeasta elämästä kommentti. Ei meidän hoitovälinejakelun toimintaan vaikuta, säästytäänkö elinkomplikaatiolta tai isoilta kustannuksilta pitkässä juoksussa. Kun ei se helpota meidän tiukkaa vuosibudjettia millään lailla. Siksi emme myönnä älypumppuja kuin harvoille aikuisille. Vaikea arvata, mistä tämä kommentti on. Me optimoidaan. Mä ymmärrän niitä ihmisiä vallan hyvin, jotka siellä joutuu niitä rahoja vahtimaan. Heille on se budjetti annettu, ei ne sille mitään voi. Mutta se, että pitäisikö tätä rahoitusmallia nyt muuttaa jollain lailla. Että me ei syydetä yhtäältä rahaa komplikaatioihin ja toisaalta sanotaan, että ei anneta mitään. Siinä ei ole mitään järkeä. Tähän loputan tähän paasaukseni. Kiitos teille. Lämmin kiitos Anna-Kaisa Tuomaala. Nyt me päästetään kyllä yleisöääneen. Luulen, että täällä on tulossa kysymyksiä sekä Anna-Kaisalle, Reetta Korkille, niin käsiä pystyyn, juoksutetaan mikrofonia sen mukaan sitten. Täältä. Esittäytykää ensin ja kysykää. Myös kommentoida saa, ei välttämättä tarvitse olla kysymyksiä. Kiitos. Raiva Sulasalmi ja Pääkaupunkiseudun diabetesyhdistyksestä. Kiitos. Oli hyvä luento. Kysymykseni menee Reetalle. Siinä oli siinä kalvossa oli se, että tyypin 2 diabeetikot, niin siellä oli, mä laskin, että joku 30% ei kokenut tarvetta tukeen, painonhallintaan, elämäntapaan ja mikä se 3 nyt olikaan siinä. Niin itse asiassa sivukysymys Elinalle, kuinka monta prosenttia kakkosista on ylipainoisia? Varmaan enemmän kuin puolet. Kyllä hän nyökyttelee. Mistähän tämä mahtaa johtua? Eikö ne tiedä, että ne hyötyy siitä vai eikö ne halua laihtua tai muuttaa elintapoja tai liikkua enemmän? Mä vaan niin mietin siis itse tätä meidän yhdistyksen kannalta, että mihin meidän pitää kohdentaa niin meidän palvelut. Mehän ollaan nyt tarjottu paljon omahoidon tukiryhmiä, kiinnitetty huomiota, niin kuin tarjottu ravitsemustukea ja tällaista, mutta sitten tämähän kertoo nyt vähän sitä, että ei ne halua sitä. Otetaan Elina Pimiä vastaamaan. Joo, kiitos. Erittäin haastava kysymys, mutta itsekin muistan, kun nuorena lääkärinä niin löysin mielestäni erinomaisia ravitsemusterapeutille lähetettäviä kohteita. Ja saatoin unohtaa kysyä kohteilta, eli näiltä diabetesta sairastavilta, että mikä on heidän ajankohtaisen tilanteensa. Eli se, että lähdetään tekemään elintapamuutosta, se vaatii sitä päätöstä, mutta se vaatii sellaisen tilanteen, että ihan aidosti pystyy panostamaan. Eli jos elämäntilanne on erittäin kuormittava, niin silloin ei ole mahdollista monenkaan lähteä tekemään elintapamuutosta. Eli uskon, että nämä henkilöt ovat vastanneet, että nyt ei ole oikea hetki. Voi olla, että he ovat saaneet näitä palveluita ja nyt kokevat, että elintapaohjaus on, he tietävät nyt mitä tehdä kotona. Tai voi olla, että he kokevat, että juuri nyt ei ole henkisiä voimavaroja. Ja totta kai meidän täytyy myös miettiä sitä, että joku esimerkiksi hyötyisi digitaalisesta ohjelmasta ja toiselle taas se kasvokkainen olisi se oikea kohde. Ja se digitaalinenhan voi myös olla oikea-aikainen, koska me saadaan myös tietysti tietoa siitä, että hoitaja on tarjonnut, siihen ei ole silloin tartuttu. Ja sitten se on se 2 vuotta aikaa odotella aika pitkä aika, että uudestaan voisi kysyä. Näin vastasi asiantuntija-ylilääkäri Elina Pimiä Diabetesliitosta ja otetaan seuraava kysymys sieltä. Ole hyvä. Joo, lämmin kiitos näistä. Olen Päivi Räsänen, kansanedustaja kristillisdemokraattisesta eduskuntaryhmästä ja sosiaali- ja terveysvaliokunnan jäsen, niin kuin Piiakin.
Kiitos tosi paljon. Oli todella mielenkiintoiset esitykset ja ajattelee, että niin kuin erittäin ajankohtaiset ja tärkeät aiheet. Minulla on pari kysymystä. Ensinnäkin kysyn tästä ykköstyypin diabetestä sairastavien niin kuin lasten perheiden jaksamisesta ja tästä vanhempien tuen tarpeesta omaan jaksamiseensa. Tämä on sellainen asia, mistä ainakin niin kuin itsellekin tulee palautetta näiltä perheiltä. Ja siinä mielessä tuo niin kuin lukema, mikä tuossa oli, on erittäin uskottava. Mutta niin kuin kysyn ihan sitä, että millaista tukea tarvittaisiin ja minkälaisesta tuesta on hyviä kokemuksia. Tässä oli sitten niitä terveydenhuollon ammattilaisten vastauksissa siinä oli lähinnä tämä konkreettinen, oli tämä niin kuin psykologituki, mutta mulle on vaan tullut se käsitys, että siellä perheissä tarvittaisiin ihan käytännön apua, siis kotiapua, lastenhoitoapua, koska perheessä saattaa olla muitakin lapsia kuin tämä diabeetikkolapsi, että vanhemmat saa niin kuin nukkuakin välillä ihan sitä varten. Et onko tästä hyviä kokemuksia? Ja niin kuin mitä suosittelisitte? Niin kuin mietin esimerkiksi hyvinvointialueella, kun meistä kansanedustajistakin monet on päättäjinä, että mikä se olisi se oikea apu. Palvelusetelit näihin erilaisiin tukimuotoihin tai jotain muuta. Sitten toinen kysymys, Anna-Kaisa Tuomaallalla niin kuin myös valtavan hyvä esitys ja mielenkiintoinen. Siinä se yksi dia vähän vilahti nopeasti ohi, jossa oli näistä käypähoitosuosituksista, niin tämä että tämä älypumppuhoidon niin kuin kustannusvaikuttavuudesta, että se jäi niin kuin sinne B-tasolle sen takia, että oli vain yksi suomalainen tutkimus. Mutta KV-dataa kyllä, kansainvälistä dataa paljon, että eikö se riitä vakuuttamaan, että sitä kansainvälistä dataa on paljon. Ja sitten niin kun mietin, ne seuraavat kalvot oli myös niin vakuuttavia, että jäin niin kuin sitä vaan miettimään, koska tämähän on niin kuin se tärkeä pointti myös tämän talon kannalta, että niin kuin se kustannusvaikuttavuus on niin kuin tavallaan vakuuttavaa. Kiitos. Jos mä vastaan ensin tähän tukiasiaan, kun tietenkin noiden lasten kanssa teen joka päivä ja perheiden kanssa töitä, niin todella on näin, että lasten puolella on psykologitukea ja sellaista saa ja meidän tukea, mutta ongelma on kyllä tämä, että ne perheet on niin kovin yksin. Ja sitten perhe tarvitsisi jotain perhetyötä ja sitten kun he saattaa saada sellaisen palvelusetelin, niin yksikin äiti kertoi, joka oli yksinhuoltaja, että niin, että ihan kiva, hän saa sitä 1,5 tuntia viikossa, mutta ne nostaa ne yksityisen firman työntekijät kädet pystyt, että he ei ota vastuuta diabetikosta. No mitä se äiti tekee, kun ne ei voi mennä yksin sen diabetikon kanssa ulos? Sitten hänelle sanottiin, että toinen vaihtoehto on sitten toi huostaanotto. Että tämä on se, mitä ne tarvitsisi. Eihän se ykköstyyppiläisen lapsen hoitanut mitään rakettitiedettä ole, jos ne vanhemmatkin sitä tekee. He tarvitsisivat oikeasti niitä arjen apukäsiä ja nimenomaan sitä, että he sais välillä olla ihan vaikka puoli tuntia hiljaa ja rauhassa ja yksin ja juoda kahvia. Että on se. Älypumputhan on parantunut kyllä yöunta, että meidän tutkimuksessa me havaittiin, että vanhemmat saa nukkua kyllä paremmin näiden laitteiden avulla. Mutta on se diabeteksen hoito silti tosi raskasta. Ja mitä tulee tuohon kustannusvaikuttavuuteen, niin voit arvata, että minä olen samaa mieltä, että musta se olisi pitänyt olla näyttöaste A, mutta nyt tässä oltiin tosi ankaria. Eli jotenkin tämä on semmoinen niin kipeä aihe, tämä ykköstyypin diabeteksen hoitaminen, että sitä oikeasti katsotaan suurennuslasilla. Ja jos on jotain, että voidaan, että ei tästä nyt ihan voi sanoa, että tämä A, vaikka minusta se oli näytön aste A. Kyllä toki Suomessahan me ei olla määritelty myöskään sitä, että mikä se on se meidän maksuhalukkuuden kynnysluku. Eli se on tietysti toinen asia, mutta sitten toisaalta tässä suomalaisten työssä se oli tosi matala se summa, eli minkä tahansa muun maan niin kuin kustannusvaikuttavuuteen se kyllä upposi. Mutta näytöaste B:hän on toisaalta myös hyvä näytön aste, että se ei ole suinkaan huono. Täällä on käsiä pystyssä, mennään eteenpäin. Jos on kysymyksiä, niin hyvin ehtii, nostakaa kättä. Joo, mä olisin konkretisoinut vielä tuota hyvää. Eli tässä Itä-Suomen yliopiston tutkimuksessa osoitettiin älypumpuilla se ISER, eli se Qualin hinta sinne hieman yli 11 000 euroon, kun yleensä länsimaissa, jos tätä willingness to pay, eli maksuhalukkuutta mietitään, niin alle 30 tonnin kun pääsee, niin pitäisi olla älyä
käyttää. Ja mä jatkaisinkin kysymällä, että oikeastaan kysyn ehkä Anna-Kaisalta ja kysyn arvon kansanedustajilta, että kun me nyt näemme, että tehdään tätä hölmöläisen peittoa, eli käytetään rahaa siellä, missä se maksetaan kärsimyksestä eikä tuoteta terveyttä, niin mitä me voitaisiin yhteiskunnassa tehdä, että nämä älypumput ja vaikuttava hoito olisi paremmin saatavilla? Miten eteenpäin? Nyt meillä on tämä näytönastekatsaus, meillä on käypä hoito, mutta kun käypä hoito ei ole velvoittava. Kyllähän tätä täytyy tietenkin palkoon varmaan viedä. Et se on varmaan se. Nuo britithän teki tämän jo, niillähän oli aina tosi huono diabeteksen hoitotasapaino. Ja sitten he totesivat, että tämä on kustannusvaikuttavaa ja hyvää hoitoa. Ja he on ruvennut siis implementoimaan ihan hurjalla vauhdilla. Mun kollega kertoi, että hän on aloittanut 500 älypumppua vuodessa hänen klinikassaan, kun hän ennen aloitti 40. Avatko Anna-Kaisa vielä tätä palkoon täytyy viedä, niin palveluvalikoimaneuvosto pystyy silloin? Se pystyy hieman enemmän velvoittamaan jonkun hoidon käyttöä tai käyttämättömyyttä. Haluatteko täältä Pia Sillanpää? Joo, kiitoksia. Mä ajattelin, että tässä oli vähän kysymystä myös kansanedustajille. Niin mä nyt ajattelisin niin, että kunhan saataisiin vähän tätä julkista taloutta kuntoon ja saataisiin rahojakin paremmin riittämään, niin se olisi varmaan yksi asia, mutta se, että saataisiin näitä älypumppuja käyttöön, niin kyllähän meidän täytyy muuttaa tuota rahoitusmallia sotessa. Ja siitä on kovastikin ollut puhetta, että pitäisi siirtyä jollakin muullakin konstilla kuin HYTE-kertoimella, eli hyvinvointi- ja terveyskertoimella niin kuin siihen ennaltaehkäisevään suuntaan. Saadaanko sitä tehtyä tällä hallituskaudella, niin en tohdi luvata, mutta kyllä se on tulevaisuutta, että meidän täytyy ruveta niin kuin antaa sitä rahoitusta hyvinvointialueille enemmän ennaltaehkäiseviin toimiin, näin itse ajattelisin. Katson täällä salissa vielä yleisöä. Jos on kysymyksiä, meillä on muutamalle kysymykselle täällä paikka tai kommentti. Etäyhteyksien päässä linjoilla valitettavasti joudumme toteamaan, että siellä on ollut teknisiä ongelmia. Jos olette yrittäneet laittaa kysymyksiä, niin emme valitettavasti näe niitä. Eli jos ei ole ottanut tuo järjestelmä vastaan, niin siellä on teknisiä haasteita. Katson vielä, onko täällä... Käsiä ei nouse tällä erää. Eli lämmin kiitos erinomaisista puheenvuoroista ja lämmin kiitos hyvä yleisö täällä paikan päällä salissa ja myöskin siellä etäyhteyksien päässä. Tämä tilaisuus päätetään ja tämän tilaisuuden tallenne tullaan julkaisemaan tuossa ensi viikolla. Jos meni jotain englanninkielisestä ensimmäisestä puheenvuorosta ohi, niin myöskin siitä tulee sitten tekstitetty tallenne. Minä kiitän, tilaisuus on päättynyt.